Niin, morjesta. Tuolla on Pemarin lähdössä reissuun ja nyt sit alkoi satamaan räntää. Joo, elikkä nyt on lauantai. Mä olen 17-vuotias omis Jonne. Mulla on jo ajokortti. Ja tarkoitus olisi lähteä Hämeenlinnaan roadtripille, koska nyt sattuu olemaan vähän ylimääräistä pentsarahaa ja ei oo mitään tekemistä. Mulla on siellä vararengas, kaikki työkalut jäähytyneestä, tunkki. Ja tää oikeesti alkoi nyt satamaan lunta. Kohtellaan kuinka pitkällä ajetaan etelään, mutta ainakin Hämeenlinnaan asti. Nyt on trippimittari nollattu ja kello on varti yli yksi lauantaina, eli tästä pikkuhiljaa lähetään. Mutta juu, täytyy käydä varmaan jossain vähän tankkaamassa ja ostamassa vähän lisää matkaa evästä, mutta tuolla alkaa muuten kyllä nyt oikeesti satamaan räntää. Mutta juu, en mä tiedä. Mä lähden tästä tien päälle ja koitetaan kuvailla matkan varrella jotakin. No niin, nyt on saavuttu Hämeenlinnan Tokmanniin. Täytyy käydä ostaa pissapaikaa, kun ei tästä meinaa nähdä mitään. Hämeenlinna on kyllä aika iso paikka. Tosiaan piti lasinpesunestettä käydä ostamassa, niin ostettiin nyt tarpeeksi meinaa. Siellä oli talvilasinpesuneste, oli 4 euroa 4 litraa ja vitosella sai kesälasinpesunesta 16 litraa, niin käytetään vielä, kun ei ole pakkasta. Nyt löydettiin jonkinnäköinen Hämeenlinna erikseen. Käydään vielä toiselta puolelta katsoa, jos näkyy paremmin, mutta joo. Joskus nelosella luokkaretkellä ollaan käyty täällä. Tää mun kaveri Ana täällä, niin sekin on käynyt täällä luokkaretkellä. Käynyt vähän fiilistä. Vois seuraavaksi mopoksi ostaa tollasen passari vaan. Nyt on tultu tänne linnan vähän hienommalle puolelle. Käydään vähän fiilistelemaan varmaan tuo rannalla ja kahtelemassa. Että ei saa oikein memarista hyvää kuvaa, kun ei sitä saa hienosti tuohon eteen. Mutta no, täytyy käydä vähän fiilistelemässä. Tie menee keskellä mettää ja täällä on ihan valkoinen maa. Tai no nyt ihan, mutta aika paljon lunta. Aika siistiä, suosittelen. On. Nyt ollaan pojat isossa kaupungissa. 200 kilsaa tullut ajettua tänään. Okei, nyt alkaa pelottaa. Mikä otus toi on? Ei oo Tampereella vielä tollasia. Siellä on joku bemari pysäytetty. Tää on Helsinki Wild Out varmaan. Juu, taisi olla vähän virhet lähteä tonne keskustaan päin autolla, kun siis kello on 20 yli 5 lauantaina. Ja tää on oikeesti aivan tukossa. Ja tää on kai niinku ihan normaali päivästä täällä. Että voi vitsi, tää on varmaan joskus 8 aamulla arkipäivänä varmaan vielä kamalampaa. Poliisitapaus. Onneksi on vakio bemari. Siellä asentajat vaihtoi tuollaista ratikkakoppia, niin oli vähän jumissa se. Aletaan olla aika keskustassa, tuossa on joku, eikö tuo Kiesma tuossa, onko? En mä tiedä. Lähti etelään vähän ottaa aurinko, eikö? Nyt tarvitaan kyllä olla Helsingin keskustassa. Ui vitsi, pitäisi lähteä liikkeellekin. Vitsi, täällä on kyllä isot mestit, ui juuma. Piti Hämeenlinnassa käydä, mutta nyt ollaan isossa kaupungissa. Aika siistiä. Tässä keksii joku ruokapaikka, mutta kun ei täällä osaa suunnistaa, kun tää on iso miljoona kaupunki. Niin nyt on saavuttu tuonnekin Itäkeskukseen. Oli kyllä hankala löytää, kun on niin iso kaupunki, mutta nyt lähdetään syömään. Piti tulla katsoa Al-Raitelle, että olisiko täällä ollut miittiä, mutta eihän täällä ole. Ei ole miittiä. Koitettiin vielä tän mun kartanlukijan kanssa käydä vielä kahtamassa toi Vantaan lentokenttä tai Helsingin lentokenttä, mikä onkaan. Käydään siellä pyörättämässä vielä, mutta juu, täällä sitä nyt on käyty. Ensi vuonna tarkoitus tulla tänne miittiin, niin kahtelin etukäteen jotain paikan valmiiksi. Ei muuten käyty Hämeenlinnan keskustassa. Huhhuh, nyt on kaveri heitetty kotioon ja 416,5 kilsaa tuli tosiaan ajettua. Tosiaan täällä Tampereella alkaa olla jo vähän ns jotain lunta maassa, että täällä on maa vähän valkoinen jo, mutta aikamoista räntää tää on kyllä. Joo, kello on 21.22. Aika pitkään oltiin tien päällä, mutta kyllä voin sanoa, että oli ihan mahtava reissu. Että tosiaan piti käydä Hämeenlinnassa, mutta käytinkin sitten vielä Helsingissä siinä ihmettelemässä isomman menoja. Ja juu, totta kai joku viikonloppu täytyy lähteä uusiskäymään jossakin, on tää sen verran hauskaa hommaa. Mutta juu, mä lähden tästä nyt nukkumaan. Ja Mari on muuten hyvä mopo, PTV.